Oppitunti 1. Paikallisten teollisuuden alojen tutkiminen. Huomasin, että HIT-P, maanviljely, kalastus ja matkailu ovat pysyneet täällä tärkeimpinä teollisuuden aloina. Se on kiehtovaa. Jokaisella toimialalla näyttää olevan merkittävä rooli paikallisessa taloudessa. Todellakin. Olen kuullut, että kalastus on olennainen osa kulttuuria. Kyllä. Yhteisö on siitä riippuvainen sekä ruoan että tulojen suhteen. Oletko kokeillut paikallisia mereneläviä? Olen. Aiemmin syömäni katkaravut olivat aivan herkullisia. Tuoreet merenelävät ovat aina herkkua. Entä maanviljely? Mitä täällä kasvatetaan? Monet maatilat tuottavat hedelmiä ja vihanneksia. Mansikat ovat erityisen suosittuja. Rakastan mansikoita. Paikallisten viljelijöiden tukeminen on varmasti palkitsevaa. Kyllä. Paikallisten tuotteiden syöminen auttaa taloutta ja varmistaa tuoreuden. Ja sitten on matkailu, joka tuo kävijät nauttimaan kaikista näistä tarjouksista. Juuri niin. Turistit tuovat merkittävän panoksen paikalliseen elämään. Ymmärrän kyllä miksi. Maisemat ovat henkeä salpaavat ja tekemistä riittää. Mitä mieltä olet matkailun vaikutuksista yhteiskuntaan? Vaikka se vauhdittaa taloutta, se voi myös aiheuttaa haasteita, kuten ylikuormitusta. Tuo on pätevä pointti. Tasapaino on avain alueen viehätyksen säilyttämiseen. Oletko törmännyt mielenkiintoisiin paikallisiin nähtävyyksiin? Kyllä. Kävin kalastusmuseossa, joka esitteli alueen historiaa ja tekniikoita. Kuulostaa kiehtovalta. Menneisyyden tunteminen lisää kokemukseen syvyyttä. Niin todellakin. Se sai minut arvostamaan kunkin toimialan takana olevaa kovaa työtä. Paikalliset tarinat rikastuttavat ymmärrystämme tästä kauniista paikasta. Olen samaa mieltä. Näiden toimialojen tutkiminen voi johtaa suurempaan arvostukseen yhteisöä kohtaan. Ehkä meidän pitäisi käyttää enemmän aikaa paikallisten maanviljelijöiden markkinoiden ja festivaalien tutkimiseen. Loistava idea. Perehdytäänpä tarkemmin siihen, mikä tekee tästä alueesta ainutlaatuisen. Oppitunti 2. Majoituksen varaaminen. Olen niin innoissani tulevasta matkastamme. Minä myös. Oletko miettinyt, missä majoittuisit? Kyllä. No, on olemassa paljon verkkosivustoja, joista voit varata majoituksen verkossa. Se on totta. Mitä sivustoja pidät parempana? Käytän usein verkkosivustoja, jotka tarjoavat arvosteluja ja käyttäjäpalautetta. Se auttaa minua valitsemaan viisaasti. Fiksu valinta. Mitä sivustoa pidät luotettavimpana? Menen yleensä sellaiseen, joka on erikoistunut loma-asuntoihin. Heillä on loistava valikoima. Kuulostaa erinomaiselta. Ovatko hotellit mielestäsi edelleen hyvä vaihtoehto? Hotellit voivat olla mukavia, mutta joskus ne tuntuvat hieman persoonattomilta, eikö niin? Olen samaa mieltä. Viihtyisä vuokra-asunto voi tuntua enemmän kodilta. Juuri niin. Lisäksi monissa vuokra-asunnoissa on keittiö. Tällä tavoin voit valmistaa omat ateriasi. Se on mahtava ominaisuus. Joka ateria ulkona syöminen voi olla melko kallista. Totta. Ja voit löytää paikallisia markkinoita tuoreille raaka-aineille.
Rakastan ajatusta ruoanlaitosta matkustaessa. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty paikka? Ajattelin, että rantakohde olisi täydellinen rentoutumiseen. Kuulostaa ihanalta. Kuvittele herääväsi merinäköalaan joka aamu. Se olisi paratiisi. Haluatteko etsiä majoitusta yhdessä? Kyllä. Etsitään vuokra-asuntoja, joista on upeat näkymät ja mielenkiintoiset mukavuudet. Eikä pidä unohtaa tarkistaa etäisyyttä paikallisiin nähtävyyksiin. Hyvä pointti. Sijainti on avainasemassa hyvän matkan tekemisessä. En malta odottaa, että löydän meille täydellisen paikan. Oppitunti 3. Navigointi Euroopassa. Mielestäni meidän pitäisi pohtia, miten Euroopan sisäinen liikenne voisi auttaa meitä tutkimaan tehokkaammin. Hyvä idea. Vaihtoehtoja on vaikka kuinka paljon. Kyllä. Junat, bussit ja jopa halpalentoyhtiöt voivat tehdä matkustamisesta kätevää. Olen kuullut, että junamatkailu Euroopassa on varsin miellyttävää. Oletko itse kokenut sen? Olen. Näkymät junasta ovat upeat. Näet maaseudun kulkevan ohitsesi. Kuulostaa ihastuttavalta. Mitä reittejä suosittelisit? Junamatka Pariisista Amsterdamiin on erityisen kaunis. Olen aina halunnut vierailla Amsterdamissa. Entäpä julkinen liikenne kaupungeissa? Useimmissa suurkaupungeissa on tehokkaat metrojärjestelmät. Niissä on helppo navigoida. Erinomaista. Se säästää aikaamme ja auttaa meitä välttämään ruuhkia. Juuri niin. Lisäksi se on usein edullisempaa kuin taksit. Onko mielestäsi tiettyjä kaupunkeja, joissa meidän pitäisi vierailla ensisijaisesti? Suosittelen Pariisia, Roomaa ja Barcelonaa. Jokaisella on oma viehätyksensä ja historiansa. Voi, nuo ovat fantastisia vaihtoehtoja. Odotan innolla, että pääsen maistamaan paikallisia ruokia. Ruuasta puheen ollen, meidän kannattaa myös etsiä paikallisia ruokakierroksia. Kyllä. Ruokakierros auttaisi meitä kokemaan kulttuuria intiimimmin. Pääsimme myös tapaamaan paikallisia ja oppimaan heidän ruokaperinteistään. Se olisi ihanan rikastuttavaa. Entä jos vuokraisit polkupyöriä tietyissä kaupungeissa? Se voisi olla hauska tapa tutustua alueeseen. Todella hieno idea. Pyöräily kaduilla antaa meille uuden näkökulman. Se on myös erinomainen tapa pysyä aktiivisena matkoillamme. Olen entistä innoissani tästä matkasta. Viimeistelemme matkasuunnitelmamme pian. Kyllä. Mitä nopeammin suunnittelemme, sitä nopeammin seikkailumme alkaa. Oppitunti 4. Historian sankarit. Nämä ovat mestarit, jotka auttoivat vapauttamaan mantereen. Kyllä. Dokumentti esitteli heidän rohkeuttaan ja uhrauksiaan. Olin hämmästynyt siitä, kuinka monen elämä muuttui heidän tekojensa ansiosta. Ehdottomasti. Nämä sankarit osoittivat uskomatonta rohkeutta vastoinkäymisten edessä. On kiehtovaa ajatella, miten heidän ponnistelunsa ovat muokanneet kokonaisia kansakuntia. Todellakin. He eivät taistelleet vain itsensä, vaan myös tulevien sukupolvien puolesta. Rakastin sitä osaa, jossa kerrottiin heidän käyttämistään strategioista taistelussa. Nuo taktiikat olivat vaikuttavia.
Se vaati sekä älykkyyttä että rohkeutta. Älkäämme myöskään unohtako heidän muodostamiaan liittoutumia. Tiimityöskentely oli ratkaisevan tärkeää. Kyllä. Yhteistyö muiden kanssa ratkaisee usein voiton ja tappion. Kuka oli suosikkisi sankari dokumentissa? Sanoisin, että juuri tuo nuori johtaja inspiroi niin monia liittymään asiaan. Hänellä oli kiehtova visio. Hänen puheensa sytyttivät vapauden kaipuun. Tuo intohimo on tarttuvaa. Se osoittaa, kuinka yhden ihmisen ääni voi innostaa monia. Arvostin myös niiden tarinoita, jotka tukivat sankareita hiljaa. Nuo laulamattomat sankarit ansaitsevat myös tunnustusta. Heidän panoksensa oli korvaamaton. On merkille pantavaa, miten historia usein unohtaa heidät. Totta. Jokaisella on roolinsa merkittävissä tapahtumissa, suurissa tai pienissä. Toivon, että tulevat sukupolvet oppivat kaikista näistä sankareista, eivät vain kuuluisista. Se on olennaista. Heidän tarinansa toimivat inspiraationa kaikille, jotka etsivät oikeutta. Jakakaamme oppimamme muiden kanssa. Heidän perintöään ei pidä unohtaa. Oppitunti 5. Kevään kauneus. Rakastan kevättä. Kukat kukkivat ja kaikki tuntuu elävältä. Minä myös. Rakastan erityisesti kevättä kukkien kukkiessa. Värikkäiden kukkien näkemisessä kaikkialla on jotain taianomaista. Todellakin. Tuntuu kuin luonto heräisi pitkän talven jälkeen. Onko sinulla lempikukka? Rakastan kirsikankukkia. Niiden herkät terälehdet ovat yksinkertaisesti upeita. Ne ovat kauniita. Minäkin pidän tulppaaneista. Niitä on niin monissa kirkkaissa väreissä. Tulppaanit ovat ihania. Oletko koskaan käynyt tulppaanifestivaaleilla? En ole, mutta haluaisin kovasti. Kuulostaa upealta. Sinun ehdottomasti täytyy kokea se. Tulppaanipellot ovat henkeä salpaavat. Voin vain kuvitella. Mistä muista kevään merkeistä nautit? Puiden lehtensä takaisin puhkeamisen katseleminen on suosikkini. Se tuntuu virkistävältä. Kyllä. Ja tuoreen ruohon tuoksu on myös virkistävä. Niin todellakin. Onko sinulla suunnitelmissa kevätaktiviteetteja? Ajattelin järjestää piknikin puistoon. Kuulostaa ihanalta. Piknik kukkivien kukkien ympäröimänä olisi täydellinen. Voisimme ottaa mukaan lempiherkkumme ja nauttia auringosta. Olen jo innoissani. Ehkä voisimme kutsua joitain ystäviä. Erinomainen idea. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Ja voimme pelata jotain ulkopelejä. Kyllä. Pieni ystävällinen kilpailu lisäisi hauskuutta. Kevät on täydellistä aikaa iloisille kokoontumisille ja naurulle. Olen täysin samaa mieltä. Tehdään tästä piknikistä totta. Oppitunti 6. Aamurutiinit. No, yleensä herään noin kello 6:30 ja käyn pikalenkillä. Vaikuttavaa. Olen kuullut, että aamuliikunta voi antaa päivälle positiivisen sävyn. Niin todellakin.
Raikas ilma virkistää minua. Entäpä sinun aamusi? Herään yleensä hieman myöhemmin, noin kello 7:00. Aloitan venyttelyllä. Venyttely on välttämätöntä. Se valmistaa kehoasi tulevaan päivään. Olen samaa mieltä. Jälkeenpäin syön yleensä ravitsevan aamiaisen. Aamiainen on päivän tärkein ateria. Mitä yleensä syöt? Yleensä nautin kaurapuuroa tuoreiden hedelmien kera. Se pitää minut energisenä. Kuulostaa herkulliselta. Syön usein smoothien, joka on täynnä vihreitä ja proteiinia. Smoothiet ovat mahtavia. Ne ovat nopeita tehdä ja todella virkistäviä. Juuri niin. Liikutko mieluummin aamulla vai myöhemmin päivällä? Huomaan olevani aamulla motivoituneempi. Tuntuu siltä, että aloitan hyvällä fiiliksellä. Tuo on loistava ajattelutapa. Mistä muista aktiviteeteista nautit? Minäkin pidän joogasta. Se auttaa liikkuvuuteen ja rauhoittamaan mieltäni. Jooga on ihanaa. Olen kokeillut sitä muutaman kerran, mutta täytyy harjoitella lisää. Sinun pitäisi. Se täydentää lenkkeilyä erittäin hyvin. Ehkä voisimme joskus yhdistää rutiinejamme. Lenkkeily ja sen jälkeen jooga kuulostaa houkuttelevalta. Tykkään ideasta. Se olisi hauska tapa pysyä aktiivisina yhdessä. Tehdään siitä suunnitelma. Johdonmukaisuus on avain kuntotavoitteidemme saavuttamiseen. Ehdottomasti. Olen innoissani yhteisistä aamusessioistamme. Minä myös. Yhdessä voimme motivoida toisiamme pysymään terveinä. Oppitunti 7. Teknologian uusimmat käänteet. Oletko nähnyt uudet älypuhelimet? Ne ovat täynnä upeita ominaisuuksia. Ehdottomasti olen. Jo pelkästään kamerat ovat uskomattomia. Kyllä. Joissakin niistä on useita objektiiveja upeiden kuvien ottamista varten. Puhumattakaan yökuvaustilasta. Se ottaa kauniisti kuvia hämärässä. Se on käänteentekevä. Rakastan ottaa valokuvia yöllä. Sama täällä. Se tekee illanvietosta paljon nautinnollisempaa. Oletko kokeillut tarkistaa näiden mallien videonlaatua? Teen niin. 4K-videotallennus on aivan vaikuttava. Kuvittele, että voit tallentaa matkasi noin yksityiskohtaisesti. Tuntuisi kuin taskussa olisi ammattitason kamera. Mitkä muut ominaisuudet kiinnittivät huomiosi? Akun kesto on uskomaton. Jotkut puhelimet voivat kestää koko päivän kovassa käytössä. Se on olennaista. Kukaan ei pidä akun loppumisesta ratkaisevalla hetkellä. Juuri niin. Ja monet mallit tukevat nyt pikalatausta. Huomasin sen. Vain muutaman minuutin latauksella saat tuntikausia käyttöaikaa. Tuntuu siltä, että teknologia kehittyy niin nopeasti nykypäivänä. Niin todellakin. Onko sinulla suosikkiominaisuutta kaikkien näiden innovaatioiden joukossa? Pidän kasvojen tunnistuksesta. Se lisää mukavuutta ja turvallisuutta. Voi ei, olen samaa mieltä.
Se tuntuu futuristiselta, melkein kuin skifi-elokuvalta. Niin on. Harkitsisitko puhelimesi päivittämistä pian? Olen houkutuksessa. Kaikkien näiden uusien ominaisuuksien jälkeen on vaikea vastustaa kiusausta. Ehkä meidän pitäisi tarkastella muutamia malleja tarkemmin. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Katsotaanpa, mikä sopii meille parhaiten. Odotan innolla älypuhelin seikkailuamme. Minä myös. Niin paljon jännittäviä vaihtoehtoja odottaa meitä. Oppitunti 8. Kilpailulain ymmärtäminen. Kuulitko yrityksestä, joka nosti kanteen Yhdysvaltain tuomioistuimissa Shermanin kilpailulain nojalla? Kyllä. Se aiheuttaa melkoista kohua liike-elämässä. Mitä yksityiskohtia siitä on? Yhtiö väittää kilpailijoidensa harjoittavan laitonta toimintaa. Kuulostaa vakavalta. Shermanin kilpailulaki kieltää minkä tahansa yrityksen rajoittamasta kauppaa. Juuri niin. Se on suunniteltu edistämään reilua kilpailua. Oletko lukenut tarkemmin yrityksen esittämistä väitteistä? Olen. He väittävät, että heidän kilpailijansa tekevät salaliittoa hintojen sopimiseksi. Hintakartelu voi vahingoittaa kuluttajia vakavasti. On ratkaisevan tärkeää puuttua tällaisiin ongelmiin. Ehdottomasti. Jos se todistetaan, se voi johtaa merkittäviin seuraamuksiin kyseisille yrityksille. Mietin, miten tämä tapaus vaikuttaa markkinoihin kokonaisuudessaan. Se voi luoda ennakkotapauksen sille, miten vastaavia tapauksia käsitellään tulevaisuudessa. Se voisi muuttaa liiketoiminnan käytäntöjen maisemaa täysin. Juuri niin. Yritysten on oltava varovaisempia strategioidensa suhteen. Nyt näyttää olevan hyvä aika yrityksille arvioida toimintatapojaan uudelleen. Olen samaa mieltä. Läpinäkyvyys on elintärkeää kuluttajien luottamuksen säilyttämiseksi. Onko tässä oikeudenkäynnissä mukana muita yrityksiä? Kyllä, muutamia suuria yrityksiä on nimetty vastaajiksi. On mielenkiintoista nähdä, miten he reagoivat. Ehdottomasti. Heidän puolustusstrategiansa voisivat olla yhtä vakuuttavia kuin itse syytöksetkin. Luuletko, että yleisö tukee kantajan väitettä? Se riippuu siitä, kuinka hyvin todisteet esitetään. Julkinen mielipide voi vaikuttaa tuloksiin. Hyvä huomio. Medialla on merkittävä rooli käsitysten muokkaamisessa. Olipa lopputulos mikä tahansa, se on varmasti merkittävä tapaus, jota seurataan. Oppitunti 9. Kuntoilun perusteet. Sydän- ja verisuonikuntoilun kehittämiseksi on tärkeää tehdä liikuntaa, joka nostaa sykettä. Ehdottomasti. Juoksu, pyöräily tai uinti ovat erinomaisia valintoja. Nautin juoksemisesta, varsinkin kun voin tutkia uusia polkuja. Kuulostaa virkistävältä. Oletko koskaan kokeillut pyöräilyryhmää lisämotivaation saamiseksi? En ole, mutta se voisi olla hauskaa. Treenaaminen muiden kanssa usein lisää energiaa. Ehdottomasti. Rakastan ryhmäliikuntatunteja. Ne voivat olla varsin mukaansatempaavia. Millaisista tunneista pidät eniten? Tykkään erityisesti zumbasta. Se yhdistää kuntoilun tanssiin, mikä on mahtavaa. Kuulostaa kyllä nautinnolliselta. Tanssi ja liikunta yhdessä istunnossa on täydellinen yhdistelmä.
Entä sinä? Pidätkö enemmän yksin treenaamisesta vai ryhmäliikunnasta? Pidän sekoituksista. Joskus tarvitsen ryhmän motivaatiota, mutta toisinaan pidän enemmän yksin juoksemisesta. Vaihtelu on avainasemassa. Se pitää treenit mielenkiintoisina. Luuletko, että sydän- ja verenkiertoelimistön harjoittelulle on tietty kesto, jotta tuloksia näkee? Asiantuntijat suosittelevat vähintään 150 minuuttia kohtuullista liikuntaa viikossa. Se vaikuttaa ihan hallittavissa olevalta. Voisimme helposti jakaa sen useammalle päivälle. Juuri niin. Ja muista lämmitellä kunnolla ennen minkään liikunnan aloittamista. Hyvä pointti. Lämmittely vähentää loukkaantumisriskiä. Loppujen lopuksi johdonmukaisuus on se, mikä tuo edistystä. Totta kai. Tehdäänpä suunnitelma, jossa sisällytetään tällä viikolla useita aktiviteetteja. Pidän ajatuksesta. Voimme pitää toisiamme vastuullisina. Yhdessä voimme saavuttaa kuntotavoitteemme ja pitää hauskaa. Oppitunti 10. Historiamme muistaminen. Katsoin dokumentin, jossa kuvailtiin, kuinka ilma oli savun täyttämää ja miesten huudot täyttivät kadut. Kuulostaa intensiiviseltä. Mistä tapahtumasta he puhuivat? Se kertoi historiamme käänteentekevästä taistelusta. Näkymä oli lähes surrealistinen. Voin vain kuvitella. Jännityksen on täytynyt olla käsin kosketeltavaa. Ehdottomasti. Ilma täyttyy laukausten rätinästä ja kaaoksen äänistä. Tällaisten kuvausten kuuleminen voi herättää historian eloon elävällä tavalla. Kyllä. Se tekee siitä samaistuttavamman ja auttaa ymmärtämään ihmisten tekemiä uhrauksia. Sisälsivätkö ne henkilökohtaisia tarinoita niiltä, jotka olivat kokeneet sen? Niinpä niin. Henkilökohtaiset kertomukset tarjosivat kurkistuksen tuon ajan tunteisiin. Se lisää kerronnan syvyyttä. Se muuttaa tilastot inhimilliseksi kokemukseksi. Juuri niin. Se paljastaa rohkeuden ja pelon, jota ihmiset kohtasivat päivittäin. Olen samaa mieltä. Oletko koskaan käynyt missään tähän tapahtumaan liittyvissä historiallisissa paikoissa? Kylläpä olen. Vanhan taistelukentän vierailu voi olla hämmentävää, mutta samalla avartavaa. Voin vain kuvitella seisovittiani paikassa, jossa historia avautui noin. Se antaa ehdottomasti perspektiiviä. Menneisyyden muisteleminen voi auttaa meitä arvostamaan nykyistä vapauttamme. Todellakin. Historia opettaa meille arvokkaita asioita sitkeydestä ja yhtenäisyydestä. Mikä on mielestäsi tärkein opetus tällaisista tapahtumista? Mielestäni historian ymmärtäminen on tärkeää tulevien konfliktien ehkäisemiseksi. Se on voimakas viesti. On ratkaisevan tärkeää, että muistamme menneisyytemme ja opimme siitä. Todellakin. Olemme sen velkaa niille, jotka elivät ennen meitä. Oppitunti 11. Kielimuurien ylittäminen. Olen kokenut mielenkiintoisia kohtaamisia kielimuurin takia. Voin samaistua. Nuo hetket voivat olla sekä hulvattomia että turhauttavia. Ehdottomasti. Kerran tilasin vahingossa annoksen, jonka luulin olevan jotain aivan muuta. Mitä odotit tila-avasi? Yritin saada yksinkertaisen lautasellisen pastaa, mutta sain sen sijaan paistettuja hyönteisiä.
Voi ei. Sen täytyi olla yllätys. Miten reagoit? Nauroin, mutta mietin myös, miten selviäisin siitä. Mitä teit lautaselle? Vedin syvään henkeä ja päätin kokeilla sitä. Se oli yllättävän maukasta. Rohkeaa. Saatan olla liian peloissani yrittääkseni. Kaikki pyöri seikkailun ympärillä. Onko sinulla ollut samanlaista kokemusta? Kyllä. Kun matkustin toiseen maahan, halusin pyytää vettä. Kuulostaa yksinkertaiselta. Luulisi. Sen sijaan pyysin vahingossa hotdogia. Miten se tapahtui? Lausuin sanan väärin. Myyjä näytti hyvin hämmentyneeltä. Voin kuvitella. Saitko lopulta hot dogin veden sijaan? Kyllä. Se ei ollut sitä, mitä tarkoitin, mutta päätin nauttia siitä. Joskus näistä virheistä syntyy parhaat tarinat. Juuri niin. Ne muistuttavat meitä hyväksymään odottamattoman. Kielimuurit voivat myös johtaa ainutlaatuisiin yhteyksiin. Se on totta. Nuo kohtaamiset luovat unohtumattomia muistoja. Joten ensi kerralla meidän pitäisi vain mennä virran mukana. Ehdottomasti. Jokainen kommunikaatio-ongelma voi johtaa uusiin seikkailuihin. Ja kuka tietää? Saatamme löytää vielä lisää herkullisia yllätyksiä. Oppitunti 12. Paikallisen taiteen löytäminen. Oletko kuullut puiston uudesta taideinstallaatiosta? Se on kaunis. Mitä mieltä olet siitä? Mielestäni se on upea lisä yhteisöön. Taide herättää tilat eloon. Voi, olen kuullut siitä myös. Konsepti kuulostaa kiehtovalta. Kyllä. Uskon, että se keskittyy luontoon ja kestävään kehitykseen. Se on niin tärkeä teema. Se kannustaa ihmisiä arvostamaan ympäristöä. Juuri niin. Rakastan sitä, miten taide voi välittää syvällisiä viestejä. Pitäisikö meidän tarkistaa se kahvin jälkeen? Kuulostaa loistavalta idealta. Olen utelias näkemään sen omin silmin. En malta odottaa, että pääsen ottamaan kuvia. Luulen, että niistä tulee upeita. Ota kamera mukaan. Taiteen kuvaaminen luonnon helmassa on ihastuttavaa. Ehdottomasti. Rakastan luovuuden ja luonnon yhdistämistä. Oletko koskaan osallistunut taidetyöpajaan? En ole, mutta haluaisin kovasti. Taiteen luominen tuntuu loistavalta tavalta ilmaista itseään. Niin todellakin. Ehkä voimme löytää paikallisen luokan, johon voimme liittyä yhdessä. Se olisi mahtavaa. Uuden oppiminen on aina jännittävää. Lisäksi voimme yhdistää luovat energiamme. Kuvittele, kuinka hauskaa meillä voisi olla. Kuka tietää, mitä mestariteoksia voisimme luoda? Älkäämme olko liian kunnianhimoisia. Luonnoksista aloittaminen voi olla viisasta. Totta. Pieni harjoittelu ennen mestariteosten tekemistä kuulostaa suunnitelmalta. Siirrytään nyt tuohon installaatioon nauttimaan inspiraatiosta.
Oppitunti 13. Viikonlopun seikkailut. Entäpä jos lähtisit patikoimaan ensi viikonloppuna? Sääennuste näyttää täydelliseltä. Kuulostaa ihanalta idealta. Rakastan viettää aikaa ulkona. Sääennuste lupaa aurinkoista taivasta ja leutoa lämpötilaa. Ihanteellinen vaellussää. Niin todellakin. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty reitti? Ajattelin Green Valleen paikkaa. Sieltä on upeat näkymät. Olen kuullut paljon hyvää tuosta polusta. Se on aika suosittu, eikö olekin? Kyllä. Ja hyvästä syystä. Maisemat matkan varrella ovat henkeä salpaavat. Minkä vaikeustason reitti on? Sitä pidetään kohtalaisena, joten sen pitäisi olla meille hallittavissa. Täydellistä. Haluan nauttia vaelluksesta, enkä rimpuilla sen läpi. Juuri niin. Voimme ottaa rauhassa ja nauttia näkymistä. Pitäisikö meidän pakata piknik, jotta voimme nauttia huipulla? Erinomainen idea. Piknik näköalalla kuulostaa ihanalta. Osaan valmistaa voileipiä ja välipaloja. Tuon juotavaa. Ehkä limonadia. Se olisi virkistävää. Se täydentää voileipiä mukavasti. Pitäisikö mielestäsi kutsua muita mukaan? Mielestäni se voisi olla hauskaa. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Lähetän viestin ystävillemme. Toivotaan, että he ovat yhtä innoissaan patikoinnista kuin me. Jos he eivät ole, voimme aina juhlia seikkailuamme yksin. Totta. Odotan innolla raitista ilmaa ja kauniita maisemia. Se olisi upea irtiotto arjestamme. Oppitunti 14. Totuus muotidieeteistä. Oletko huomannut, kuinka uudet muotidieetit nousevat suosioon aika ajoin? Kyllä olen. On mielenkiintoista, miten nopeasti trendit voivat muuttua terveysmaailmassa. Monet näistä ruokavalioista ovat kuitenkin usein vaarallisia. Se on merkittävä huolenaihe. Jotkut dieetit voivat tehdä enemmän haittaa kuin hyötyä. Juuri niin. Luin mehupuhdistusmuotivillityksestä. Ne voivat olla äärimmäisiä. Miten kukaan voi elää pelkällä mehulla pitkään? Se ei ole kestävää. Keho tarvitsee riittävästi ravintoaineita kiinteästä ruuasta. Olen samaa mieltä. Entä ketogeeninen ruokavalio? Se on nyt todella muodikasta. Kyllä, mutta joillekin ihmisille se voi johtaa terveysongelmiin, kuten ravintoaineiden puutoksiin. Se on vakava haittapuoli. Tasapaino on olennainen osa terveellistä ruokavaliota. Oletko kuullut kaalikeittodieetistä? Kyllä. Ajatus pelkän kaalikeiton syömisestä kuulostaa mauttomalta ja epäterveelliseltä. Tosi mitään sanomatonta. On vaikea uskoa, että kukaan jaksaisi sitä pitkään. Ja mitä tapahtuu, kun he palaavat normaaliin ruokaan? Juuri niin. He usein lihovat nopeasti takaisin. Mielestäni kohtuus on avainasemassa. Monipuolinen syöminen on ratkaisevan tärkeää terveyden kannalta. Ehdottomasti. Entäpä ne dieetit, jotka lupaavat nopeita tuloksia? Nopeat tulokset ovat usein liian hyviä ollakseen totta.
Kestävät muutokset vievät aikaa. Hyvin sanottu. Jokainen keho on erilainen, joten ei ole olemassa yhtä kaikille sopivaa lähestymistapaa. Juuri niin. On parasta neuvotella terveydenhuollon ammattilaisen kanssa ennen radikaalien muutosten tekemistä. Kyllä. Uskon terveellisten ja tasapainoisten aterioiden suosimiseen trendien seuraamisen sijaan. Oppitunti 15. Siirtyminen lukioon. Kun alakoulu on valmis, menet lukioon. Kyllä, se on merkittävä muutos. Useimmat lukiolaiset ovat innoissaan, mutta myös hermostuneita. Ehdottomasti. Se aloittaa uuden luvun heidän elämässään. Ympäristö on aivan erilainen. Muistan tunteneeni sekä jännitystä että pelkoa. Lukio tuntui niin isolta asialta. Totta kai. Se voi olla hämmentävää niin monien uusien kasvojen ja kurssien kanssa. Oliko sinun helppo saada ystäviä lukiossa? Yllättäen tein niin. Kerhoihin liittyminen auttoi minua luomaan yhteyksiä muihin. Se on loistava strategia. Harrastukset voivat olla ihania ihmisten tapaamiseen. Kyllä, ja ne usein johtavat kestäviin ystävyyssuhteisiin. Entä sinä? Miten sopeuduit? Olin aluksi ujo, mutta draamakerhoon liittyminen auttoi minua murtautumaan ulos kuorestani. Se on fantastista. Draama voi olla loistava tapa rakentaa itseluottamusta. Niin todellakin oli. Se antoi minulle mahdollisuuden ilmaista itseäni tavoilla, joita en koskaan odottanut. Nautitko lukion tunneista? Suurimmaksi osaksi. Rakastin kirjallisuustunnejani. Kirjojen lukeminen ja niistä keskusteleminen oli nautinnollista. Kirjallisuus on mahtava aihe. Se avaa niin monia näkökulmia. Olen samaa mieltä. Mitkä aiheet olivat mielestäsi kiinnostavimpia? Olin tieteen fani. Maailman toiminnan tutkiminen kiehtoi minua. Kuulostaa jännittävältä. Oliko sinulla suosikkitiedeprojektia? Kyllä. Rakensin aurinkokunnan pienoismallin. Se oli haastavaa, mutta hauskaa. Vau! Kuulostaa vaikuttavalta. Lukio tutustutti meidät niin moniin uusiin aiheisiin. Kyllä, ja nuo kokemukset muokkaavat tulevaisuuden kiinnostuksen kohteitamme. Mielestäni lukio valmistaa meitä elämän seuraaviin vaiheisiin. Ehdottomasti. Se luo pohjan akateemiselle ja henkilökohtaiselle kasvullemme. Oppitunti 16. Elämän tehokas hallinta. Voin samaistua siihen. Viime aikoina olen priorisoinut tehtäviäni ja asettanut rajoja. Hienoa kuulla. Miten se on toiminut sinulla? Melko hyvin. On ollut vapauttavaa virallisesti tajuta, etten pysty tekemään kaikkea. Ymmärrän täysin. Rajojen asettaminen on ratkaisevan tärkeää mielenterveydelle. Juuri niin. Minulla oli tapana ottaa liian monta projektia kerralla. Se oli ylivoimaista. Olin samassa tilanteessa. Mitä strategioita olet ottanut käyttöön ajanhallintaan? Aloin käyttää suunnittelijaa päivittäisten tehtävieni hahmotteluun. Se antaa minulle selkeän fokuksen. Kuulostaa tehokkaalta. Pidän digitaalisista työkaluista tehtävien hallintaan.
Digitaaliset työkalut ovat mahtavia. Onko sinulla suosikkisovellusta? Kyllä. Rakastan käyttää sovellusta, jonka avulla voi luokitella tehtäviä tärkeysjärjestyksen mukaan. Se on fiksua. Priorisointi voi auttaa vähentämään stressiä merkittävästi. Varaan myös aikaa tauoille. Lepo on välttämätöntä tuottavuuden kannalta. Ehdottomasti. Taukojen pitäminen auttaa ylläpitämään energiatasoja koko päivän. Oletko huomannut muutoksia tuottavuudessasi näiden muutosten jälkeen? Kyllä. Huomaan olevani keskittyneempi ja vähemmän altis häiriötekijöille. Se on fantastista. Olen kokenut samanlaisia parannuksia. Se tuntuu palkitsevalta, kun saa aikaan itselleen asettamiaan tehtäviä. Todellakin. Pienten voittojen juhliminen pitää motivaation korkealla. Tehdään sopimus, että tuemme toisiamme tällä matkalla. Olisipa ihanaa. Yhdessä voimme jakaa vinkkejä ja kannustaa toisiamme. Sitoutumisemme tehtävien ja rajojen priorisointiin voi johtaa suurempaan menestykseen. Oppitunti 17. Kesäsuunnitelmat. Mielestäni meidän pitäisi ehdottomasti lähteä patikoimaan viikonloppuna. Se olisi mahtavaa. Polut ovat kauniita tähän aikaan vuodesta. Ja voimme ottaa jäätelöäkin jälkikäteen. Jäätelö on täydellinen herkku vaelluksen jälkeen. Mistä mauista sinä pidät? Yleensä syön suklaata. Se on täyteläistä ja täyttävää. Klassinen valinta. Pidän yleensä hedelmäisistä mauista, kuten vadelmasta tai mangosta. Nuo ovat virkistäviä. Ehkä löydämme paikan, joka tarjoaa molempia. Hyvä idea. Olen kuullut tästä paikallisesta kaupasta, jossa on ainutlaatuisia makuja. Ainutlaatuisia makuja. Nyt olen kiinnostunut. Mitä makuja he tarjoavat? Niissä on laventelihunajaa ja vihreää teetä. Ne kuulostavat herkullisilta. Haluaisin kovasti kokeilla laventelihunajaa. Se vaikuttaa niin hienostuneelta. Niinpä. Mitä jos tekisimme listan vaellukselle mukaan otettavista tavaroista? Erinomainen suunnitelma. Vettä ja välipaloja pitäisi ehdottomasti olla listalla. Kyllä. Ehdotan pakkaamista mukaan granolapatukoita ja hedelmiä. Täydellistä. Ja älä unohda aurinkovoidetta. Poluilla paistaa melko aurinko. Samaa mieltä. En haluaisi polttaa itseäni auringossa patikoidessani. Ja hattu. Hyvä hattu voi suojata auringolta. Loistava ehdotus. Minulla on leveälierinen hattu, jonka otan mukaan. Mahtavaa. Päivästämme kuulostaa tulevan sekä aktiivinen että herkullinen. En malta odottaa. Patikointi ja jäätelö luovat fantastisen yhdistelmän. Tehdään tästä päivästä ikimuistoinen, täynnä naurua ja iloa.